No niin, Linda, kerros nyt, kun me tässä jonotetaan tonne. Enää mä laitan tämän meluapina pois. Kun me nyt jonotetaan tässä näin, niin miltä tää nyt tuntuu? Jonotetaan lippuja ja tää on ihan persestä ja täällä on kuumaa. Täällä on ihan vitun kuuma. Tässä on tätä jonoa. No niin, kerro. Mitä? Kerro, missä me ollaan. No me ollaan täällä viimevuotisella camping-alueella. Tultiin vähän tänne fiilistelee viimevuotista telttailua. Meidän paikka oli tuolla. Joo. Tää on... Mä tykkään kyllä tästä paljon enemmän kuin tosta uudesta. Joo, ei siinä uudessakaan mitään, mutta kun siellä on sitä hevosen paskaa niin paljon joka puolella, että ois sen tiennyt, että on taliko ja kottikärryt mukaan ja ois alkanut hommia. Aivan. Lähempänä se on, että se plussa. Se on plussaa, mutta se paskaa vähän perseestä. Tässä on meidän vauvat. Näillä me ratsastetaan koko viikko. Auto saa levätä. Lähtenyt ihan hyvin käyntiin tää. Tää on ihan saatanan kireellä. Puristaa niinku kättä silleen, että halleluja. Käsi huutaa halleluja. Oosianna laulaa, kyllä. Juuri se. Pyörät oli hyvä idea ottaa mukaan. Päivä menee ihan saatana hitaa, tai siis aika. Menee ihan saatana hitaa. Paljon se kello? No on se nyt jo 20:05. Vasta. No huomenna alkaa sitten rätinät. Aurinko, please mene takas sinne piiloon. Joo, täällä on kuuma. Vaikka ei täällä aurinko silleen kauheasti ole paistanut koko päivällä. Kuuma. Niin, nyt. Joo, ekaa konipäivää tavallaan. Kossit päällä vihdoin, jei! Laitettiin kossit just päälle silloin, kun alkoi sataa. Tai silloin just oli saatu kaikki niin kuin, kamat kunnolla päälle ja sit rupee sataa. Niin. Hyvä me! Hyvä Team Merri! Niin. Hyvä me! Safiras. Joo, me päätettiin, että me ei päivällä kossata, kun oli ihan sairaan kuuma. Oli tosi lämmintä. Me vedettiin suurin piirtein shortsit jalassa ja ajeltiin fillarilla tuolla pitkin Linköpingin. Tosin nyt on ihan hyvä, ei sada. Joo, nyt ei sada ja on suht viileä. Ja nyt on otettu eeppisiä, spontaania kuvia ja yritetty ottaa taiteellisia videoitakin. Niin. Edes taidevideo on. Taide. Niin, eli tänään on torstai ja ensimmäinen virallinen konipäivä. Joo. Että katsotaan mitä tää ilta tuo tullessa. Nähdään huomenna. Et sanonut, että mulla oli kaulus huonosti. Mä vaan bitch. Moi! Toinen virallinen kodipäivä, perjantai. Joo. Ja me herättiin hirveeseen ukonmyrskyyn ja vesisateeseen jipiin. No, se tiesi sit vaan sitä, että sit nukuttiin pidempään. Joo, se on jo, se on jo 4:30. Mut niin täällä Ruotsissa menee Niillä oli avajaisetkin eilen joskus 10 aikaa. illalla. Niin. Että tervetuloa Ruotsiin koneilemaan jo. Konifestareille. No nää on vähän niinku festa. Niin. Nyt onneksi paistaa aurinko. Tosi paahtavan kuuma. Kiva olla näissä kosseissa perukkiin ja hattuu ja alushametta ja kaikkea tällaista näin. Näillä mennään. Me ollaan vinossa. Niin ollaan. Jee! Täällä on kuumaa! Mä kuolen tänne. Näet sen? Moi! Lauantai. 3. Konipäivä. virallinen konipäivä. Taas kossit päällä. Tää on viimeinen päivä, kun me kossataan huomenna. Me lähdetäänkin Sitten aamusta käydään vaan tossa noin kiertämässä, sitten lähdetään käydään Tukholmaan ja mennään sitten pyöräilemään Tukholmaa. Ja sitten illalla 8 Suomeen! Laivalla Turkuun ja sitten varmaan päivä Turussa. Mutta ehkä siitäkin tulee sitten joku pieni postaus Turusta. Toivottavasti on ääni kai Turussa. Niin, no toivottavasti. Huuda sun tätä huuta!
Niin. No. Niin, ilma on mitä mainio kossaamiseen. Niin onkin. Pilvinen. Pilvistä. Onko sulla viimeiset sanat? Ei. Shake that booty. Shake that ass. Shake that booty. Shake that ass. Silmä. Sun olisi mennyt sanoa jotain eeppistä. Joo. Kato joumanta fakaa. Luhan. Viimeinen ilta. Täällä on kovat bileet. Haastakaa viit. Vika ilta tää ollaan menossa bailaa. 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 Nyt sä näytät kriipiltä oikeesti, tuu pois sieltä. Pimeällä tiellä kävellään. Kerro, okei, tuottele ihmisiä. Noin. Sunnuntai. Ollaan lähes kotiin. Auto pakattu. Viimeinen konipäivä. Käydään vielä tossa tekee. Kunniakierros. Sitten lähdetään ajelemaan Tukholmaan. Vietetään siellä koko päivä ja niin. Mitä mieltä me ollaan nyt tästä konista? Me voidaan oikeastaan jo analysoida. Ihan hauska koni. Joo. Ruotsalaiset on hauskaa porukkaa. No, tää on tämmönen festarityylinen cosplay-tapahtuma. Et ei tää on ihan erilainen kuin Suomessa. Tää on tosi rentoa. Ja Täällä on hyvä meininki. Nää osaa bailaa nää ihmiset. Ihmiset pitää hauskaa. Nää osaa pitää hauskaa. Ja ei se kossaaminenkaan on näille niin vakavaa. Ei olekaan. Näyttää sen silleen niinku Niin, hauskanpitona, niin kuin meidän suomalaistenkin pitäisi joskus tehdä. Ja nää ihan oikeesti, näillä on mielikuvitusta, ne keksii hahmoista omanlaisia versioita. Ihan hauskoja erilaisia versioita nähnyt täällä viikonlopun aikana. Siinä on meidän ratti. Siinä on meidän uusi maskotti. Se on Dodor. Hei! Se istuu kukan päällä. Ja onneksi oli oma vessapaperi. Mut muuten. Niin kun aina kun menee pussikaljalle, muistakaa ottaa oma vessapaperin mukaan. Se oli tosi tärkeä. Pyörittiin tässä monta tuntia. Varmaan 3 tuntia. Tukholmassa. Ollaan nyt täällä satamassa pistämässä pyöriä vauvoja kyytiin. Ja sit katsotaan, jos päästään. Hei, toi nousee taas tuolla. Niin nousee. Jesus. Toi on niin magee oikeesti, mä haluan joskus tohon. Ollaan kohta menossa kotiin. Näetkö me tässä? Uhu! Laiva lähtee 8. Kello on, en tiedä. 6:30. 6:30. Walking into my door. Pienet tällaiset välikuolemat tässä, että jaksaa ajaa Helsinkiin. Tai itse asiassa Sipooseen. Perusilmeilyä. Siellä on vähän kamaa. Siellä on mun vauva, mun baby. Mä otan sun halityynyt tohon. Mitä sä kaivat? No, koski mun halityynyä. Sano heippa. Ei. Suck my dick.